Pukin vierailun lisäksi Kuopion joulun avauksessa oli laulua, pelleesityksiä ja auton arvonta. Ollut ei loiste huono, Petteri menenämpää. Haukkuivat toisen illoin, hyvä! Majataksi pilkanteen, jos on kirveen kannattaa jumpata. Siitä passaikin silloin, joulupukki aatteen. Älä säde, se on klubirava. En minä sädekä, se itse saat leikata. Älä naura! Taika sulla! Ihan itse! Vai minä leikka? Minä leikka? Sitä saa pitää! Käytäis taika sulla? En mä tiedä! Annetaanko mennä? Antaa tätä! Tää on vähän lyhyt siirretti sulle. No niin, nyt se tehdään se taikatemppu! Kaks tämmöstä näin, et saa taika suolasi! Hyvä. Ja niin kuin näette, kravaatti on ehjä. Lisää suoja. Eikä tää pienempää ole. Nyt ei ole hyvä sellaista. Ei pysy kasassa. No. Nyt on pieniä kravaattia myytävänä. Se on pahempi. Pahempi. Lisää suoja. Eikä. Ja sinne! Tuonne syvään! Ja suola! Ja suola! Eikö suola epäterveellistä? Ei oo tässä kohtaa! Lisää! Ja sanotaan lisää! Säädetään ensin koko suolaan! Lisää! Eikö pano sokeria väliin? Pane se koko pannu sinne! Pannu! Jehveli! Hyvä! Ja! Se valuu sieltä! Valuu! Kipsi saakka pipo. Kipsi! Kato nyt! Niin just, nyt se valu. Pielikossa, minä olen keksinyt semmoisen karamellilla toimivan laihutuskoneen. Auttakaa, miten hieno keksin. Aiotteko nähdä? Joo, minä näytän. Ei oikein hyvä. Eikö oikein hyvä? Mikko hattusi! Otta kun tätä! Siis tosi hyvä! Kiitos! Hui! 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 Joo! Kuulunta sateeni! Kuulunta satelee pitkästä aikaa, se on aika mukavaa. Lulunta satelee pitkästä aikaa, syksy on jäänyt taa. Tulkaas mukaan! Lulunta satelee pitkästä aikaa, tahtoisinpa kolata. Ja tulkaa mukaan! Lulunta satelee pitkästä aikaa, voisin tehdä polkuja. Lumiukko ja lumilinna, ne on mun kavereita. Lumiukko ja lumilinna, mua odottaa hangessa. Ja tulkaas! Mille pystyy lentämään? Raketilla! Taksi! Taksi puoli! Ja tänne lavalle mun kanssa kiipesi jo Savon Sanomien tämän vuoden juhannusneidon perintöprinsessa Jenna Flang. Jennalla on kädessään jotain, joka kohta selviää tarkemmin. Niitä tarvitaan tässä meidän Beatle-arvonnassa ihan kohta puoliin.
Mä voisin kertoa ihan lyhyesti, mistä on kysymys. Eli nyt kun tähän on ihmisiä kerääntynyt lavan ympärille, niin kaikki varmaan miettii, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja katsokaapa, meillä on upean näköinen punainen Beatle Savon Sanomien tekstein tuossa lavan reunalla. Ja tämä auto liittyy meidän tämän vuoden pääarvontaan, eli koko vuoden ajan Savon Sanomien kestotilaajat sekä määräaikaistilaajat sekä myös postikortilla ja tekstiviestillä osallistuneet ovat olleet mukana tämän Beatlen arvonnassa. Ja Savon Sanomat on joka kuukausi arvonut yhden avainvoittajan ja pääsee kokeilemaan omaa onnea. Hei! Voitti tämän meidän Savon Sanomien vuoden pääarvonnan, eli tuon punaisen Beatlen. Vielä hetki ihastelemaan ja testailemaan, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Täytyy katsoa tuossa, että ajanko, kyllä voin ajankin. Kyllä aivan varmasti. Mielellään tuon auton sinne kotipihaan ajaa. Vielä kerran.